Tervehdys kaikille ja oikein hyvää, mahtavaa isänpäivää jokaiselle isälle. Tänään on se meidän päivä sitten ja ihan koko päivä. 8.11.2020. Joo, isänä oleminen on hieno asia. Että muistaa itse, kun lapset syntyi, niin ensimmäinen, niin kyllä se vastuu lähti siitä sitten. Että sitä vähän niin kuin aika paljonkin muuttui ihmisenä, että huomasit, että hei, mullahan on nyt tommoinen pieni kääre, että toihan ei pärjää ihan itseksi, että toi tarvii tukea, kasvatusta, ruokaa, vaivanvaihtoa, kaikkea, mitä siihen nyt sitten kuuluukaan. Ja siihen kuului tosi paljon, mutta päivääkään en vaihtaisi pois, oli hienoja aikoja. Välillä se oli tiukempaakin pienenä, kun olikaan niin menivät puudispäät, mutta isänä ja esikuvana, kun siinä vieressä meet ja näytät mallia niin, ja hyvää semmoista, niin siinä ne lähti kasvamaan. Ja kyllä se siitä hiljenee, se on kiva, kun ne rupesi vähän isommalta nukkumaakin vähän pidempään, ei tarvinnut aina herää joka aamu siihen kuuden aikaan ja jopa yöllä, vaan sai nukkua jopa 7, kun ne alkoi lastenohjelmat, ja sitten vähän isompana ne sai nukkua jo 9 ja 10 asti. Että se on erittäin kivaa kliffaa aikaa. Ja mullakin tänä päivänä nuorin on nyt jo 16, että ei tarvitse niin hirveästi perää enää katella. Että hän toimii jo ihan kotona, asuu vielä omillaan ja 2 vanhempaa poikaa asuu jo ihan omin nokkinensa ja elättää itse itseään. Ja näin ja kiva, kun pojat tulee välillä moikkaa tätä vanhaa arskaakin. Että kiva heittää aina kuulumisia, vaikka toki me soitellaan useinkin viikoittain ja kyseinen poikien kuulumisia, miten jätkillä menee ja onko kaikki hyviä. Se vähän kuuluu tähän isän rooliin mun mielestä. Se on sitä välittämistä. Ja mä oon ollut faijan aika mun mielestä ja mä oon liian tiukka. Toki mä oon ohjannut ja rajaton pitänyt olla ja ohjannut aina kaikkea hyvää. Pyrkin ohjaa ja vienyt harrastusten pariin ja tsempannut mukana vuositolkulla ja maksanut ne viulut ja näin. Ja mä oon ollut aina sitten, kun ammattivalintaa ja muuta, pojat on koulujen 9. luokan jälkeen meinannut, mitä ne haluukin alkaa, niin mä oon ollut mikään isä semmoinen, että mä rupean niin kuin vaatia, ei tohon, ei missään nimessä, sä meet tonne, mihin mä haluun. Eihän se näin mene mun kohdalla ainakaan, että kyllä jokainen saa itse valita ammattiinsa, että niin se on, jokaisella pitää olla vapaus valita se homma, mihin sitten rupeaa ryhtyä. Että siihen kannattaa vaan tsempata ja kannustaa ja tukea vieressä. Ja monethan jähkää siihen ammattiin loppujen lopuksi, mihin itsensä lukee tai mihinkin suoriutuu. Niin voi mahtua ammattiin montakin kertaa elämässä, mutta mä alan hieman niin tsempana aina poikien näitä, mihin ne on yleensäkin halunnut rupeamaan. Onneksi ei tullut sen vuoksi vielä harmaita hiuksia, vaikka muuten on tullutkin. Että ei ole kundit niitä mulle aiheuttanut. Et sellaista. Mutta joo, nauttikaa isät. Tänään on teidän päivä ja monet on saanut vaimoltaan hienot ja tyttöystäviltään ja avovaimoltaan kauniita lahjoja. Aamua palaa vähän pöytään, niin kuin meikäänikin sai. Ja olen siitä tosi kiitollinen, että jotain mä oon tehnyt oikein. Oikein ja haluan toivottaa teille oikein kivaa kliffaa päivää ja nauttikaa ja pitäkää perheestänne huolta ja itsestänne ja läheisimmistä ja ihan kaikista. Ei muuta kuin oikein hyvää isänpäivää. Pum!